No niin. Pörjääs peltua äistelemässä taas pyörivän lääkeen. Sieltä tuli järjä kivikin pinta. Tämä on tällainen vähän jämerä maa maalajutansa viljelle. Tämä on hyvin märkä tavannu olla aivan kesästä riippumatta. Ja varsinkin nuo pari peltua tuo saluus. Ja huonot on avoojatkin tietysti, mutta enemmän on ongelma se, että mihinkä se veden täältä johtaa. Tämä on vähän tällainen niin kuin notkos tämä paikka tässä. Se on tietysti se suuri vaikeus siinä, ja jos kaivurilla kaivaa kunnon ojat, niin saattaa olla, että vuores paris ne lopahtaa heti samanlaiseksi, mitä ne on tälläkin hetkellä, niin viskalla me ollaan sitten näitä vain elvytetty aina vuoren parin välein, että tämä riippuu vähän kuinka paljon on saanut viskalla tuota niin kuorittua ojaa. Joskus useammin ja joskus harvemmin, riippuen aivan tilanteesta. Vähän puimurin räittiäkin. Kauraa täällä taisi olla viime vuonna. Kauran olokin nyt täällä jotenkin menee, mutta eihän tämä mitään hääviä jälkiä näin sängellekään jätä. Kahteen kertahan joutuu ainakin ajaa, että oikein vie tiedä, että äistänkö mä tätä vielä toiseen kertaan. Pitää nyt vähän kattoo tilanteen mukaan, kun saan tästä nämä loput. Voi olla, että vetelenkin tämmösen verran pieni maa, ettei siinä suurista ajan menetyksistä tai polttoaineen kulutuksesta on kyse. Onpahan sitten vähän paremmin mullattu ja saa kuivaa sitten ja katsotaan, tullaanko sitten potilaalla äästämään tämä vielä kerran vai pystyisikö tähän kylvää sitten auringonkaan ja apilaa päälle. Tosiaan ajattelin nyt koittaa vähän auringonkukaa laittaa, että on vaikea paikka tulla millään puimurillakaan, polvollakaan. Kovin helposti pääsee ja muutenkin kaikki koneet on aika ahtaita tänne. Saadaan vain tällaiset kevyt muokkaukset tehdä ja sitten laittaa auringon kukaa kylvöön. Jos sen kuulemma näin toukokuussa kerkiäis kylvää, niin elokuussa mahdollisesti jo kukkii sen. Tai pitääkö pikemminkin sanoa, että vasta, mutta se on pitkän ajan kasvi. Eipä siitä satua pääse korjaamaan, ettei se kerkiä Suomen olosuhteissa valmistu. Vaan nyt sitten sitäkin koitettua, kun se on niin trendikäs kasvi. Niin tukihan siinä on aika raju niin kuin verrattuna sellaiseen aktiiviviljelyyn. Auringonkukkaa ja riistaahan tässä kannattaisi maksimit laittaa, eikä mitään viljaa. Voi olla, että kaikki viljahehtaarit on vain lujaa tappiota tällä hetkellä. Meina tähän kylpeen. Mutta yritetään nyt vielä ainakin tämä vuosi. Katsotaan sitten mitä 2-4 vuosi tuo tullessansa. En mä sitä sano, etteikö monimuotoisuuttakin kuuluisi olla. Ja on aivan hyvä, että on tällaisia pörjääspeltoja ja kukkapeltoja YMS. Mutta se, että ne tuet pitäisi kyllä suunnata enemmän sinne aktiiviviljelyyn eikä siihen hömppäviljelyyn.
pää koittaa jotenkin taktisesti äistellä, ettei mene rommut tukkoon. Sen verran kapi, että nuo sillat täällä, niin väri on mun kohdet. Aiheuttaa lievää haastetta. Puhelin soi, niin tai sitä täytyy siihenkin vastailla. Eipä tämän kummoisempaa seuratahan sitten tätä kukkapellon tilannetta, että mitenkä se kasvu onnistuu. Ja varmaan teen kylvöstä kans videon, että se on omanlainen haaste luultavasti auringon kukaan siemenellä, että laittaako sen siemen puolelta vai pien siemen puolelta. Ja jos laittaa, niin mitenkä sen laittaa. Ja sehän on tosi pieni määrä, mitä sitten laitetaan hehtaarille. Olisiko se ollut joku 8 kiloa? Jos en nyt aivan väärin muista, niin siinä saa olla kyllä melko pienellä säädöt, varsinkin jos sen siemen puolelta laittaa. Mutta palataan asiaan tältäkin pellolta sitten kylvön merkiisiin. Se on siihen asti morjens.